Paralla. Tarkkasilmäisimmät varmaan huomaa, että jotain on tapahtunut kuvaa muodossa, ehkä videon väreissä ja muuta. Mulla meni ehkä pikkasen niin kuin hermot tuohon kännykällä tupeltamiseen. Webbikamera tekee liian jyrkkää kontrastia. Mä en ole vieläkään keksinyt, mistä mä saisin sen säädettyä. Joten otin vanhan kunnon videokameran käyttöön. Onhan mulla tämmönenkin. Ja tällä nyt mennään. Ja tää on sinällään ihan näppärä, että mä saan nopeasti koneelle muistikorttilukijan kautta kaikki nämä. Toisin kuin kännykästä, jonka pitäisi toimia äärimmäisen helposti, mutta jostain kumman syystä se ei toimi. Mutta siis, videoiden teko jatkuu. Mistähän mä aloittasin? Niin, mä värjäilin CoolAidillä sitä lankaa ja näytin jo yhden sukan. Nyt voin esitellä, että hip hei, nyt on kaksi sukkaa valmiina. Ja toinen näistä jää kontrollisukaksi ja toista lähden tosiaan pyykkää. Mä en ole vielä pessyn näitä. Tässä sitten voidaan seurata, että miten CoolAid käyttäytyy, että onko ekan pesun jälkeen toinen sukka vitivalkoinen. No se olisi ihme, jos se olisi vitivalkoinen, koska luonnonvalkoisen lankaan on värjätty. Mutta kuitenkin, niin seuraillaan näiden sukkien elämää tässä tulevien viikkojen aikana, riippuen miten paljon mä sitä viittin pestä ja kuinka nopeasti. Ja mitä, sanotaanko, että koska mä muistan sen ekan kerran laittaa pesuun. Mutta tosiaan, mitähän nää nyt ostaa, varmaan koko K34 oisko. Joo, niin tosiaan näitä nyt sitten lähdetään toista pesemään. Ja aika kiva tuli siitä värjäyksestä tosiaan. Ja voin sanoa, että menin katsomaan muutaman värjäystutoriaalin ja nyt pitäisi päästä testaamaan niitä. Ja voipi olla, että lisää värjäysvideoita on tulossa. Kaikennäköistä muutakin pientä on tullut tehtyä ja tullut valmista. Ja kaikki on suunnitteilla, mutta kun kaikki ei voi puhua vielä ääneen ja kaikki ei vielä valmista, mitä suunnittelee ja tietyt asiat menee vähän hitaasti, niin katsotaan nyt sitten. Mutta tosiaan, sukat on nyt valmiit. Täällä joku kyseli, että onko mulla kauhean löysä käsiala. Ei mulla lopun kaiken hirveän löysä käsialaa, mutta mä haluan tehdä sukat tosi tosi napakoita. Kun villasukillahan käy silleen, että aika usein, että ne löpsähtää. Niin mä teen 7-veikkaakin 3-2-5-osella, joskus jopa 3-osella, että saa semmoset tosi napakat, hyvät sukat, koska käytössä ne sit kuitenkin venähtää. Mieluummin alkuun napakat, kuin sit se, että ne olisi heti alkuun löysät. Että tämän 7-veikan mä oon 3,5-kaalla neulonut tän takin. Että se vähän aina vaihtelee, että minkälainen se mun käsiala on langan ja työn mukaan, että huivit mä teen yleensä tosi isoilla puikoilla, kun mä haluun niistä ihania ilmavia pehmeitä. Mut sitten taas tosiaan sukat haluun aika napakoita. Mut tosiaan sellainen video tänään. Huomenna nähdään uudella videolla, joten siihen asti voikaa hyvin. Moi moi!